Se rupesi säröilemään. Mutta se ei tullut mistään ulkoa päin. Ei. Vaan se tuli toiselta puolelta käytävää. Voit laittaa pois sen sieltä. Laita pois. Siellä nimittäin sun pariskunta. Kahden lapsen kanssa. Se pienempi oli semmoinen muutaman kuukauden ikäinen poika. Ja vanhempi 2-vuotias tyttö. Ja koko perheellä oli päässä Euro Disneyland -lippahatut. Sitä pienestä pojasta mä en ole ihan varma, koska se oli aika sininen. En pystynyt erottamaan mitään lippalakin rajoja. Se oli sininen huutamisesta. Se huusi henkensä hädästä. Ja se 2-vuotias tyttö, se juoksi pitkin sitä lentokoneen käytävää pyllypaljaana ja läimi tikkarilla kaikkia, jotka yritti puhua sinne. Juoksi ja hakkasi tahmealla tikkarilla ihan kaikkia, jotka ei huomioineet häntä. Aivan järkyttävää huuto. Semmoinen huuto, että vierastekoneen matkustajakin rupesi sattumaan korviin. Huusi ja juoksi siellä ja sitten se äiti oli mystinen olento. Se ikään kuin kuihtui silmissä olemattomia. Hiukset muuttui harmaammiksi ja harmaammiksi. Eikä sillä ollut mitkään pussit silmiä. Ei, se oli Alepan kassit. Se näytti Lenita Airistolta roikkumassa pää alaspäin. Vaatteella hyvin mielenkiintoinen sekoitus yrjöä, räkää ja ruuan tähteitä. Ja isä oli ihan suojassa koko maailmasta. Katse täysin pysähtynyt ja sisäänpäin. Se näytti Paavo Väyryseltä steroidissa. Jumala! Yhtäkkiä se isä nousee. Puistelee housujen sepalusta. Se tytär on just kaatanut kaakkauksen housuun. Ja lähtee tulemaan kohti. Terveisiä Disneylandista. Olet meidän Elosalaman kanssa vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Kovaa peliä Pariisissa. Huomasin, että kiinnitit aika lailla huomiota tuohon meidän Elosalamaan. On se semmonen katseenvangitsija, Herra Jumala. Mistä toi meidän Elosalama noin kaiken energia ammentaa? Aamulla syttyy ja illalla sammuu. Luo ja paratko, jos meillä aikuisilla olisi samanlainen määrä energiaa, niin miltä tämä maailma näyttäisi? Sano, jos et halua vastata. Ja jatkaa suoraan. Teille ei vissi ole omia lapsia. Ei ole. Nyt jos tungettelen, niin sano heti. Ja jatkaa suoraan. Kauas te olette ollut kimpassa. 2, 3, jon tiedä. 7 vuotta. Nyt tää on sitten varmaan seuraava vaihe, vai mitä? Baby! Yksi kysymys. Mikä antaa ihmiselle oikeuden rikkoa toisen intimiteettirajan pelkästään sille edellytyksestä, että hänellä on omia lapsia? Tuttavat, ne kysyy ihan suoraan. No, milläpä sitten tulee vauvoja? Sitten ne lakkaa kysymästä, ja se sama kysymyksen voi kuulla niiden katseista. No. Minusta tulee vauva-uutisia. Ryljitettynä semmoisilla veikeillä silmäniskuilla. Äiti ja anoppi, ne on ihan pahimpia. Anoppi kysyy, hymyilee ja vaatii samaan aikaan. Tommi, tuutko käymään vähän täällä? No, koska me aletaan kuulemaan vähän pikkujalkojen töpinää tässä talossa? Oletko sitä puhuneet? Eikö se olisi kivaa? Mulla on ihan hirveä mummikuume ja vaarina myös. Eikö se olisi mahtava juttu? Tosiasiassa se viesti on ihan paljon aggressiivisempi. Tommi perkele! Nyt jos ei rupee se peitto pikkuhiljaa heilumaan ja mun tytär saamaan kunnon kyytejä ja siemenet syöksyvän, niin mä lätkyttelen sua turpaan ihan niin kauan, että sun siemenet oppii vaikka kuvia kellunaan. Ja nyt täysin ventovieras tyyppi 12 kilometrin korkeudella on tuijottaa. Ja on mua niin lähellä, että mä pystyn lukemaan ruuan tähteet sen hampaista ja erottamaan ne Disneylandin haikaran hattuvat viiksestä. Elämässä ei ole mitään yhtä merkityksellistä kuin omat lapset. Ei ole helppo se, missään tapauksessa ei ole helppo. Ei ole helppo, ei mitään yhtä isoa lahjaa kuin omat lapset. Herra Jumala, se tuottaa ilo. Meidän Matinkylässä paistaa aurinko koko ajan. Sitä paitsi niiden tekeminen on aika vänkää puuhaa. Suosittelen. Vinks, vinks.